Päivää Jukka. Tiedätkö mitä? No, Olen oppinut jotain uutta. mielenkiintoista. Mä opin sen, että ykkösiä keskusteluita Teamsissa ei voi nauhoittaa. Okei, eli jos soittaa suoraan niin kuin vaan nappia painamalla, ihan on mielenkiintoista. Joo, luulisin, että silleenkin pystyisi ehkä jotain, tiedätkö, opetusvideoita tai jotain, niin kuin, tiedätkö, tekee porukalle, että voisi ykkösiä nauhoittaa, mutta näköjään pitää tehdä sitten tämmöinen ihan möötti. Joo, no hyvä tietää ehkä toikin, jos tarvii joskus. Ja sanonpa muuten sen verran, että ei toimi muuten Copilottikaan sitten siinä ykkösessä. Se ilmoitti mulle ihan suoraan, että ei käy. Täytyy ehkä tutkia vähän enemmän, että onko toi joku asetus vai mikä juttu, mutta oli aika mielenkiintoinen, että ei toimi. On. Mikähän tuohon taustan, onkohan se joku yksityisyyden suojan juttu, että jos tulee ad hoc puheluita, niin sitten ei voi salaa nauhoitella niitä. Sekin voi olla, mutta tuleehan tuohon se ilmoitus siitä, että nyt nauhoitellaan. No niin tulee kyllä. Että jännä. Hassu. Yhdessä tapauksessa muuten huomattiin semmoinen, että jos sitä transcriptionia ei siellä Teamsin admin centerissä ole päällä, niin Copilot ei sitten muuten toimi ollenkaan. Okei, eli se perustuu jotenkin siihen toiminnallisuuteen. Joo, ja sitäkin etittiin, niin tässä kyseisessä yrityksessä oli tehty semmoinen poliisi, jossa nämä kaikki oli estetty. No niin, ja sitten ihmetellään, että miksei toimi. Joo, ja se oli myös tehty vain muutamalle käyttäjälle, joten se oli hauskasti piilotettu, mutta tämmöinen löytyy nyt sieltä. No niin. Selvispähän sekin. Toivottavasti jollekin on tästä iloa, että nyt tietää, mistä lähtee etsiä. Hyvä. Mitäs tähän viikkoon? No ei tässä muuta kuule. Ilolla odotan meidän aihetta tänään. Se on mulle suhteellisen lähellä ollut sydäntä tässä itse asiassa meidän firman alkuajoista. Joo. AI-agentit. Voitaisiin vähän niistä puhua. Mä oon vähän hulapalla, mä soutelen siellä Muumilaaksossa puuveneellä vielä, että sä voisit sytyttää majakan. No mä voin sytyttää majakan, eli jutellaan tänään vähän noista AI-agenteista, ja ehkä tuttavallisemmin näin Microsoft-ympäristössä puhutaan Copilot-agenteista. Joo. Ja niitähän pääsee tekemään tämmöisellä Copilot Studio-työkalulla, ja tämäkin on hienosti tämä nimihirviö taas keksitty tähän Copilottiin ympärille laitettu, mutta siis tämähän on itse asiassa Microsoftin vanha tuote, joka nyt sitten on vaan tästä AI:sta saanut vähän niin kuin lisäpotkua ja sillä nyt ratsastellaan. Ja Microsoftillahan on aika paljonkin työkaluja tämmöiseen agenttien tekemiseen, eli sähän voisit ihan koodillakin tehdä niitä agentteja ja käyttää siihen esimerkiksi sitten vaikka Azuren AI Foundrya niin kuin hyödyksessä siinä taustalla, jos sä haluat. Mutta nyt tämä Copilot Studio on tuonut kyllä aika lähelle niin kuin mun mielestä jo käyttäjiä tämän tekemisen. Mitä mieltä sä itse oot? Sä oot päässyt vähän sitä räpeltä. Mä oon sitä katsellut, joo. Se on niin kuin hyvin paljon pidemmälle tuotteistettu kuin perinteinen koodaaminen, että se on niin kuin aika helposti lähestyttävä juttu. Yksi, missä ehkä saa olla tarkkana, on tuo nimeäminen. Että toi ehkä aika moni asia on nyt Copilot sitä ja tätä, että siinä pitää aina muistaa olla tarkkana, että mistä puhutaan milloinkin. Että itse ainakin huomaa, että välillä vähän hämärtyy se, että en tiedä, onko vähän niin kuin vitsit loppunut markkinointiosastolla, kun Microsoft 365 on nyt niin kuin Copilot sitä ja tätä, niin se mun mielestä vähän sekoittaa välistä asiaa, mutta kyllä sen kanssa pärjää. Joo, ja mä oon huomannut nyt, kun näistä Copilotista jutellaan niin kuin asiakkaiden kanssa, niin välillä itselläkin menee vähän solmuun, että mikä Copilot, mistä Copilot, ja onko se Exceli Copilot vai onko se nyt sitten Copilot sitä ja tätä, että kyllä tuosta on saatu aikamoinen hirviö aikaiseksi, mutta vähän joo. Eiköhän se siitä selkene pikkuhiljaa. No mä epäilen kanssa, siis tosi hyviä juttuja kyllä tuolla saa tehtyä ja helposti, mutta pitäisikö meidän hyppää syvään päätyyn? Haluaisitko Antti jakaa, mitä sä oot saanut aikaiseksi tehtyä? Vai pitäisikö meidän kokeilla jopa? Tai näytä sä tällä kertaa, mulla on niin just kesken tuossa viimeinen harjoitus. Niin Okei. Katsotaan, se ei vielä suoraan sanoen toimi, niin sitä on vähän hassu näyttää. All right. No mutta katsotaan tästä mun kautta.
Yes, elikkästä. Nyt ollaan sitten täällä Copilot Studio ihmeellisessä maailmassa. Eli tämän Copilot Studiohan pystyy ottaa trialina niin kuin käyttöön. Ja ainakaan toistaiseksi niin nämä ei ole kyllä vanhentunut nämä trialit. Että nämä vaan jatkuu ja jatkuu. Eli ehkä tässä on kyseessä enemmänkin nyt siitä, että Microsoft haluaa, että näitä oikeasti tehdään. Ja tässähän on tietysti myös sit sellainen tässä Copilot Studiossa, että sä pystyt tällä rakentamaan nyt ne sun omat agentit. Ja nyt näitä agenttien jakoon ja siihen niin kuin tekemiseen, niin näitähän on nyt näköjään monta erilaista paikkaa, mistä näitä pääsee nykyään tekemään. Eli sä pystyt SharePoint-sivusta tekemään suoraan. Sä pystyt tekemään täältä Studion kautta. Sä pystyt tekemään itse asiassa siitä 365 Copilot chatistakin suoraan, jos sulla on se maksullinen lisenssi, niin sieltäkin saa sen tehty. Eli näitähän on niin kuin todella monta erilaista paikkaa. Ja Microsofthan kovasti itse väittää, että tälleen promptaamalla saisi tehtyä hyvän Copilotin, mutta mun täytyy kyllä sanoa, että suomenkielistä niin ei kyllä oikeasti pysty vielä tekemään. Okay. Siitä tulee vähän mitä sattuu. Kyllä se yrittää kovasti sen kääntää, mutta mitä mä oon ainakin tehnyt, niin ne meni vähän kyllä vihkoon, mutta täytyy kyllä sanoa, että tässä Copilotissa yksi tärkeimmistä asioista on se, että se mikä ei toiminut viime viikolla, niin se ei sitten oikeasti niin kuin tarkoita, että se ei toimisi tänään. Just näin, vauhti on kova. No on, ihan sikakova. Mutta tosissaan niin mä oon tehnyt tänne tämmöisen perehdytys Copilotin, joka siis ideana on se, että mulla on olemassa tämmöinen dokkari, josta mä haluaisin, johon mä kerään, en haluaisi, vaan kerään tietoa siitä, että miten meidän firmassa toimitaan. Mm-hmm. Esimerkiksi nyt vaikka, että miten sä merkkaat lomat tai miten sä teet sitä ja mihin pitää kirjautua sisään ja kaikki tällaisia, tai mistä saa vaikka apua IT-jutuissa. Joo. Niin mä oon kerännyt niitä tuommoiseen dokkariin nyt sisään ja mä oon antanut tälle Copilotille siitä nyt sitten taskin, että hei, käytä tätä niin sanottua dokkaria niin semmoisena tietolähteenä ja sen jälkeen kun siltä kysytään niitä kysymyksiä, niin se osaakin vastaa niihin sitten sen mukaan. Ja Okay. se on aika semmoinen niin kuin, miten mä sen sanoisin, se on ehkä semmoinen aika niin kuin perus juttu, mikä varmaan yrityksissä voisi olla, mihin tätä voisi ehkä käyttää. Joo. Ja mä näen, tuossa on nappi Add Knowledge, eli tuossahan voi olla niin kuin monta tietolähdettä samassa, eikö niin? Yes, se voisi olla sitten vaikka web-sivuja tai jotain muuta. Just näin, ja yksi mikä on, että esimerkiksi jos yrityksellä on vaikka SharePointin intranetti käytössä, niin tämähän pystyy käyttämään sitä itse sivustoa niin kuin tietolähteenä. Noniin. Ja sen verran mä huomasin, että kun SharePointissa, niin jos sulla on siellä tosi paljon niin kuin faileja, niin silloin välillä vähän vaikeuksia hakea sitä tietoa, että se ei oikein niin kuin osaa niin kuin kohdistaa sitä oikeaan paikkaan, mutta mä epäilen, että senkin saa sillä, että antaa sen niin sanotun taustahommelin jauhaa siellä, niin se sitten pikkuhiljaa oppii senkin tekemään. Joo, toihan voi olla aika niin kuin kiinnostava, koska intranettihän on perinteisesti semmoinen, joka kun aikaa kuluu, niin se kasvaa koko ajan ja sitä tulee aina vaan niin kuin haastavammaksi, että oikeasti löytää sitä dataa, niin toihan voi olla aika hyödyllinen siihen päälle. Joo, on. Ja intraneteistähän sanotaan, että se on tiedon hautausmaa, jos ei sitä pidä niin kuin kunnossa, niin sitten ehkä täällä pystyisi vähän niin kuin helpottaa sitä tekemistä sitten, että ne ei hukkuisi sinne. Mutta tosissaan niin sen lisäksi täällä on tämmöinen advanced-täppä, ja täällähän tietysti lukee se, että nämä on preview-tilassa. Mutta kuten sä huomaat, niin täällä on aika tuttuja yhdistimiä tuolta Power Apps-maailmasta, eli on mahdollisuus tällaisia yhdistää myös, ja siellä muun muassa tuo SQL-tietokanta on aika mielenkiintoinen, koska jos ajatellaan vaikka isompaa kuvaa, niin sä voisit vaikka ajaa tuommoiseen Azure SQL:ään vaikka jotain myyntidataa, ja sitten antaa tämän käydä kyseleen sieltä. No niin, just yes. Ja sitten Azuren AI Search on myös, joka on sitten itse asiassa aika samaa kamaa näiden juttujen kanssa tässä. Joo, kyllä.
Yes. Mutta nämä on ne niin kuin perus, ja mä epäilen, että jossain vaiheessa niin noita tulee sitten lisää, ja niitä pystyy hakeekin lisää, ja sieltä se lähtee. Sitten toinen asia, minkä mä oon, no tää on vielä aika tämmöinen niin kuin torso tää mun tekele tässä, mutta toinen hypätäs tänne, eli täällä on tää topics. Ja käytännössä tännehän pystytään rakentamaan näitä erilaisia topikkeja, eli nämä on aika pitkälle sellaisia, mitkä tulee niin kuin automaattisesti tähän näin, mutta me voitaisiin lähteä tekemään vaikka itse joku sellainen ihan suoraan vastata johonkin tietyn tyyppiseen kysymykseen, vaikka silleen, että no miten tehdään matkavaraus. Otetaan se nyt vaikka esimerkki, jolla me pystytäänkin rakentamaan se niin kuin putki sille kysymykselle niin kuin täysin oikein. Ja me voitaisiin vaikka käyttää sitten jotain meidän omia järjestelmiä siellä taustalla tai vaikka just jotain API-kutsuja johonkin ulkopuoliseen palveluun. Ja ne on nimenomaan määritetty sille yhdelle tehtävälle. Ja sitten tämä niin kuin tekoäly tässä itse studiossa on sitten se, että se on ehkä vähän semmoinen, että sä voit nimenomaan kysyä vähän niin kuin vapaammin niitä asioita, ja se osaakin sitten siitä sun omasta datamassasta niin kuin etsiä sen oikeanlaisen kysymyksen. Okei, eli siinä on se niin kuin kielimalli on se. Eli voidaanko me ajatella sille, että agentti on niin kuin tavallaan käyttöliittymä tai käyttötapa, joka yhdistää sitten tuon niin kuin tekoälymoottorin, sen datan ymmärtämisen ja toimittamisen ja kielimallin kautta sen kysymyksen tulkkaamisen ja vastaamisen. No just näin. Noniin. Ja noi on niin kuin, täytyy niin kuin sanoa, että yksi minkä mä oon huomannut myös tässä, niin suomen kieli on vieläkin vähän sellainen, että se kyllä hakee vähän vielä paikkaansa. Jos tämän haluaa suomeksi tehdä. Englanniksi tämä toimii aika suvereenisti. Okay. Sitten tietysti yksi niin kuin tärkeimmistä tällaisissa, kun näitä tekee, niin on tämä analytiikkapuoli. Ja mä en ole nyt jakanut tätä mun agenttia kenellekään, mutta kun tulee esimerkiksi kysymyksiä, joihin se ei osaa vastaa, niin sehän on yksi tärkeimmistä asioista, mikä haluttaisiin oikeasti niin kuin tietää. Joo, kyllä. Ja tämähän on semmoista jatkuvaa kehitystä, että vaikka siellä on se tekoälymoottori taustalla, niin ei se silti itsestään niihin kysymyksiin vastaa. Että kyllä siinä joutuu vähän rypistämään itsekin sitten, että saa niihin kysymyksiin oikeasti vastaukset. Mutta se tärkein puolihan on siinä se, että sä saat ylipäätänsä ne kysymykset kasaan, että mitä porukka niin kuin oikeasti kyselee täältä. Joo, just näin. Ja ne löytyy sitten täältä analytiikasta ne kysymykset, mitä tämä ei ole osannut käsitellä. Joo, kyllä. Ja tuossa on myös semmoinen, että sitten jos se itse agentti ei osaa niin kysyä, niin sä voit ohjaa sen oikeasti niin kuin ihmiselle, jolloin voitaisiin vaikka lähettää nyt sitten maili tai jotain vastaavaa sitten sinne, tai vaikka Teams-viesti, sekin on ihan mahdollista. No nyt sitten tässä näkyy aika hyvin ne kanavat, mihin tällä Copilot-studiolla voi näitä agentteja tehdä, ja varmaan niin kun puhutaan Microsoft-maailmasta, niin porukkaa aina silleen, että no niin, että se toimii vain Teamsissa tai jossain, mutta tämän pystyisi oikeasti yhdistämään suoraan vaikka Slackiin. Okei. Tämän pystyy itse asiassa yhdistämään Facebookiin, mikä on vähän hassua, mutta jos sulla olisi vaikka firmasivusta Facebookissa, niin sä voisit tällä Copilot-studiolla tehdä sulle itsellesi sinne semmoisen, joka vastailee vaikka aukioloaikoihin esimerkiksi. Kyllä. Noin. No Skypehän nyt ilmoitettiin, että se on laitetaan kohta kiinni, mutta näköjään se vielä täälläkin kummittelee. Että Viljollahan pystyy lähettämään tekstiviestejä esimerkiksi, eli pystyy sitten vaikka tekstarijuttuja tekemään. Ja sitten täällä nyt on kaikkia näitä muita, ja näitä on varmaan tulossa lisää. Ja yksi hyvä huomio on siinä, että kun tästä on vähän tämmöinen kevyt ilmainen versio olemassa, niin sitten jos sä haluat tosissaan jakaa näihin muihin kuin Microsoftin tuotteisiin, niin sitten pitää olla jo lisenssihommat niin kunnossa. Jes, okei. Ja toi vaatii sitten varmasti vähän pohdintaa että ennen kuin laitetaan johonkin Facebookiin ja muihin, niin sitten täytyy olla aika tarkkana, että mihin dataa se on yhdistetty, ettei tule lipsahduksia. Joo, ehdottomasti. Ja se on niin kuin yksi tärkeimmistä asioista näissä, että näissä Copilotissa ja muissa niin aika herkästi käy silleen, että sä vähän niin kuin ylijaat sitä tietoa. Joo.
niin sitten ollaankin mielenkiintoisen äärellä, jos kaikki sun kriittinen business-data on Facebookin chatissa, sitten voi olla vähän jo tukalammat paikat tekijällä, mutta täällä on kuitenkin, että itse asiassa ohjaa ihan yllättävän hyvin, että jos sä jaat sen niin kuin jollekin sellaiselle kanavalle, niin se yleensä kyllä puutelee siitä autentikaatiosta. Joo, just näin. Ja kuten sä huomaat täällä, niin että because you chose Microsoft Authentication, only Teams and Microsoft 365 channels is available. Joo, ja tässä on nyt just nimenomaan ideana se, että se vähän niin kuin ohjaa sitä sun tekemistä, mutta näissä kannattaa olla kyllä sit tarkkana ja näistä on kyllä hyvät ohjeet olemassa, että niitä kannattaa sitten katsoa, jos niihin lähtee. Yes. No sen lisäksi mä vielä kerron näistä actioneista. Ja tämä on semmoinen mun mielestä mielenkiintoinen juttu, eli mulla on mahdollisuus rakentaa tänne tämmöisiä toiminnallisuuksia vielä lisää, ja tämä rupeaa menee ehkä enemmänkin sitten sinne sun spesialiteetin puolelle, eli pystyttäisiin yhdistämään vaikka Power Automatella tehtyjä toiminnallisuuksia tämän niin kuin agentin käyttöön. Ja esimerkiksi nyt otetaan vaikka semmoinen, että voitaisiin vaikka niin kuin deletoida jotain Excelin rivejä tai vaikka lisätä. Tämä voisi vaikka tehdä jonkun kyselyn tämä agentti ja sitten se lisäisi vaikka johonkin Exceliin niitä juttuja. Ja tämä on aika semmoinen niin kuin monipuolinen juttu, eli tämä ei ole ihan niin yksinkertainen tehdä, vaan sitten tästä täytyy kyllä ruveta jo niin kuin sen jälkeen tietää, että miten niitä tehdään. Itse noi Power Automatedhan on vielä suhteellisen yksinkertaisia, tai no saahan niistäkin vaikeita tehtyä, mutta siinä kannattaa niin kuin sitten miettiä, että miten niitä tekee. Tämähän on nyt tavallaan, tämä on nyt se niin kuin ehkä oleellinen kulma, missä nämä agentit poikkeaa siitä, mitä kun ollaan tähän asti puhuttu tekoälystä, niin aika moni ehkä vielä ajattelee just näitä chattijuttuja, chat-GPT ja semmoista, jotka osaa keskustella ja kertoa asioita ja tehdä tekstiä ja kuvaa ja videota ja kaikkea, mutta nyt me ollaan niin kuin tämän agentin kohdalla siinä, jossa nämä voi kytkeytyä sitten varsinaisiin järjestelmiin ja tehdä siellä asioita, eli sen sijaan, että nämä kirjoittaisi mulle vaikka jonkun dokumentin, tekstin, niin nämä pystyisikin menee vaikka meidän taloushallinnon järjestelmään ja merkkaamaan mun lomat sinne. Just näin. Ja vaikka niistä lomista vielä, niin sittenhän siellä voi olla vielä lisää työnkulkuja siellä taustalla, että mitä tapahtuu, vaikka joku hyväksymisketju tai joku vastaava. Niin periaatteessahan tämä agentti voisi lähteä keskustelemaan sen sun esihenkilön kanssa, että hei, että onko tämä ok, että kun tänne on laitettu tämmöinen pyyntö, ja sitten se niinku kulkisi siellä taustalla, että kyllä tästä saa, mun mielestä se ei ole enää niinku yksittäinen täski, vaan se on niinku monta täskiä, mitä tapahtuu. Joo. Niin se on ehkä se juttu just. Just näin. Se avaa aika paljon mielenkiintoisia mahdollisuuksia ja ihan esimerkkinä tuossa nyt on toi Power Automate, niin siellähän on niinku valmiita konnektoreita, jo taitaa olla niinku 1000 ainakin. Ja niitäkin voi tehdä sitten jopa itse, eli vaikka olisi semmoinenkin järjestelmä, johon noi ei valmiiksi kytkeydy, niin on teoriassa mahdollista sitten rakentaa niitä konnektoreita ja yhdistää vaikka johonkin Legacy-järjestelmiinkin. No just näin, joo. Ja se on mun mielestä kyllä, se on jo niinku tosi hyvä juttu, että niitä pystyy niinku tolleen tekemään, että sitten tämä peli muuttuu mun mielestä ihan totaalisesti. Toi vaatii jo aika paljon sitten rohkeuttakin niin kuin ajatella isommin, eikä vaan niin kuin miettiä sitä chat-GPT-tekstin tai tekstin muodostamista, että ollaan niin kuin semmoisen äärellä. Ja tuossa mä näen, tuossa on REST API, eli tämmöinen yleinen rajapintakutsu, niin sehän avaa käytännössä valtaosan nykyaikaisista järjestelmistä. Sepä se. Ja ehkä niin kuin, mikä näistä agenteista just tulee, että toi on mun mielestä hyvä, mitä sä sanoit, että jos se on niin kuin aikaisemmin ajateltu just nimenomaan niin, että tämä on niin kuin tämmöinen, miten se sanoisi, tämä on tällainen niin kuin, tee mulle tekstityylinen prompti, niin nyt tämä rupeakin menee siihen, että sä pystyt oikeasti keskustelemaan sitä dataa, mitä sulla on olemassa.
jolloin Joo. jos ajatellaan nyt, otetaan nyt esimerkki vaikka just se intra, niin jos se pystyy hakemaan sitä intran tietoa, niin mihin sä tarvitset sitä visuaalista käyttöliittymää välttämättä enää niin vahvasti, kun sä voisit sen niin kuin keskustelulla tehdä sen sun jutun, mitä sä nyt ikinä oot vaikka intrasta etsimässä. Tai että taloushallinnon järjestelmässä sä tarvit joku tietynlaisen raportin, niin tämä voisi hakea sieltä sen datan ja luoda sen raportin sulle siihen. Niin sitten se rupeaa oleenkin mun mielestä ehkä semmoinen, niin kuin, se rupeaa olemaan ihan erilainen käyttöliittymä. Tai vaikkapa laitetilaukset, kännykkä hajosi, niin sen sijaan, että mä menen johonkin portaaliin, joka on taas muuttunut ja ihmettelen, miten se toimii, niin mä voisin keskustella ja sanoa, että haluan uuden puhelimen. Niin tämä voisi tehdä sen tilauksen sinne toimittajan taustajärjestelmään suoraan. Juuri näin. Ja ehkä vaikka just hyväksyntäkierron kautta tai muuten, mutta se tavallaan agentti on se hetki tai se asia tuo tähän sen niin kuin toiminnallisuuden mukaan. Kyllä. Mutta se, että jos joku lähtee tollasta tekemään niin sanotusti, mikä tämä oli kansalaiskehittäjänä, niin kyllä mun täytyy sanoa, että siinä voi äkkiä mennä sorvisuuhun, mutta semmoinen, joka on hyvin valveutunut ja uskalletaan niin kuin lähteä tekemään, niin ehdottomasti. Nämä voi olla niin kuin teknisesti, varsinkin vielä ehkä voi olla aika haastavia ja monimutkaisuuttahan tuossa on paljon. Sun pitää tietää aika monesta asiasta jotain, mutta sitten taas kun ajattelee, että kuinka laaja vaikutus tuommoisella voi olla, niin se voi ollakin oikeasti ihan todella järkevää toimintaa sitten. On. Ja helppohan näitä on nyt niin kuin tehdä ja testata, että se on mun mielestä kiva, että jos löytyy semmoista viitseliäisyyttä ja haluaa niin kuin kokeilla, niin ehdottomasti kannattaa kyllä napsutella ja katsoa, että mitä sieltä tulee. Kunhan muistaa vaan sen, että ei ainakaan nyt sitten, jos ei tiedä mitä on tekemässä, niin ehkä ei kannata kaikkea intranetin dataa sinne suoraan työntää, että mieluummin vaikka testaa sitten jollain vähän pienemmällä määrällä dataa. Joo, kyllä. Mielenkiintoista, tosi mielenkiintoista. Tämä kehittyy hirveät vauhtia. Tässä tuntuu itseltä siltä, että välillä on pikkusen vaikea pysyä perässä. Ja mä oon huomannut esimerkiksi semmoisen, että toi agentti-termi, jota on nyt ruvettu käyttämään aika paljon, niin sekin vielä tarkoittaa vähän eri asiaa pikkusen niin kuin eri valmistajilla tai eri toimittajilla. Että se ei ole niin kuin mikään ihan valmis juttu vielä. Että siinä pitää vähän, mä sanoisin, että varmaan niin kuin olla koko ajan vähän mukana ja vaikka tässä mennään niin kuin täysin nyt oman lehmän ojassa osastolle, mutta sanoisin, että kyllä niin kuin hyvä kumppani on näissä kullanarvoinen, joka pystyy vähän sitten auttelemaan tämän monimutkaisuuden keskellä. Ehdottomasti ja kyllä niin kuin, mitenhän mä sen sanoisin, jos puhutaan niin kuin tietoturvasta ja tämmöisestä asiasta, niin kyllä mua välillä vähän hirvittää ehkä se, että tuolla otetaan, niin kuin, että kuka tahansa voi ostaa luottokortilla käytännössä minkä tahansa tuommoisen tekoälymoottorin ja tuuttaa sinne ihan mitä tahansa. Niin just eksportti Fina-järjestelmästä ja ChatGPT Excelinä. No tyyliin näin. Se on sitten, siitä varmaan voi käydä vaikka minkälaista väittelyä, että onko se sitten tietoturvallista vai ei, mutta niin kuin lähtökohtaisesti niin kyllä siinä pitää vähän oikeasti miettiä. Niin toi on se ehkä niin kuin pelottavin skenaario sit siinä, että tietysti pitää pystyä ja pitää löytää siihen omaan työhön mun mielestä ne oikeat työkalut, mutta sitten täytyy myös miettiä, että mihin kaikkeen se data oikeasti sitten niin kuin leviää. Siinä on niin kuin organisaation mun mielestä tärkeä tehtävä on ei niinkään niin kuin estää kaikkea, vaan mä ajattelen usein tietoturvan niin päin, että sen tarkoitus on mahdollistaa turvallisesti tämmöisten uusien asioiden käyttäminen. Eli nimenomaan se, että tuetaan oikeaa tapaa toimia. Joo, just näin. Ja mielenkiintoisia aikoja eletään tässäkin ja kyllä niin kuin Microsoft kovasti niin kuin sanoo just sitä tässäkin agentissa, mitä äsken ihmeteltiin, niin se data on kuitenkin niin kuin oman järjestelmän sisällä tai oman niin kuin ympäristön sisällä, niin onhan paljon, ainakin tulee semmoinen kuva tietoturvallisuudesta, kun se on siellä niin omien rajojen sisällä, että sitä voisi käyttää. Siistiä. Kyllä tämä on jännää aikaa olla mukana. Joo,
Ja katsotaan, jos otettaisiin jossain vaiheessa ihan semmoinen, että tehdään joku video vaikka siitä, että miten tuommoinen nyt väsätään, niin Joo, ilman muuta. Alusta loppuun ja testit Hienoa. päälle. Hienoa, kiitoksia. Kyllä mä Muumilaaksossa pääsin vähän lähemmäksi nyt rantaa jo. No, katsotaan, sä oot niin nopea näistä oppimaan verrattuna, minä sä oot tehnyt näitä niin pitkään, mutta toivottavasti pääsit vähän eteenpäin. Kyllä. Noissa on paljon aina samaa Microsoftin ympäristössä, kun mennään, niin terminologia ja osa noista työkaluista on tavallaan, niin kuin, toihan on ihan samannäköistä kuin Power Platformin editointi, että on. Hoksaa vaan ne niin kuin avainkohdat, niin pääsee aina liikkeelle jo aika nopeasti. No näin se on, ja sitten jos haluaa niin kuin koodilla tehdä näitä, niin kuin, että haluaisi oikeasti tehdä, niin sitten on se Microsoftin Bot Framework. Se on tehty C-Sharpilla pääsee siihen aika helposti käsiksi, ja jos niin kuin haluaa oikeasti koodailla, siinäkin on olemassa semmoinen vähän niin kuin työkalu, millä pystyy sit sitä opettelemaan ja näin poispäin, mutta se on sitten jo paljon teknisempi työkalu kuin nämä, mitä äsken. Kyllä. Se on vähän sitten, vaatii semmoisia erikoistarpeita, mihin se sitten soveltuu, että se ei ole se niin kuin, sitä ei ole tarkoitettu niin kuin yleistyökaluksi sitten. Joo, ei ole, ja se vaatii sitten jo paljon syvempää osaamista. Yes. Loistavaa. Mitäs muuta? Sulla oli meille joku linkkivinkki tällä viikolla. Joo, mä oon työskennellyt viime aikoina tai tutustunut tuohon sustainability-puoleen. Sehän on myös yksi aika iso teema tällä hetkellä ja ei mitenkään niin kuin ihan sattumalta, että kyllä tämä ilmastonmuutos ja muutenkin ympäristöasiat, niin kyllä ne tulee tänne meidän IT-maailmaankin. Tai onhan ne nyt ollut siellä jo aika pitkään, mutta siellä on haasteena ollut aika paljon se, että meillä on hirveän vaikea vertailla ehkä asioita tai se on yksi, että on vaikea niin kuin vertailla asioita. Joistain palvelimista, ehkä läppäreistä, perustekniikasta me saadaan jo tietoa niiden energiakulutusta ja muusta, mutta ihan kaikesta me ei saada. Ja sitten toinen on se, että me ei ehkä edes ajatella vielä kovin monessa asiassa niin kuin käyttäjätasolla sitä. Tämä on vielä semmoinen niin kuin organisaatiokerros, jossa tämä pyörii. Meillä on siellä meillä voi olla joku sustainability-ohjelma, jota sitten viljellään ja se näkyy meidän PowerPointeissa ja yritysesittelyissä ja muissa, mutta sitten se ei välttämättä aina oikein jalkaudu, että mä annan nyt ihan esimerkin, mikä itseäni tässä kosketti, niin meillähän on vähän tapana IT-alalla se, että me tykätään uusista teknologioista ja leluista ja laitteista, niin sitten me aina vaihdetaan esimerkiksi kännykkä, otetaan ne 2 vuoden liisarisopparilla ja aina kun se 2 vuotta menee umpeen, niin me otetaan taas uusi huippumalli, koska se on hienoin mahdollinen lelu, mutta sehän on myös aika, me ei hirveästi niin kuin pysähdytä miettimään siinä, että oikeasti jos ajateltaisiin yhtään sitä sustainability-aspektia ympäristön kannalta, niin elinkaaren pidentäminen on ihan valtavan tärkeää, koska valtaosa päästöistä yleensä syntyy näissä laitteissa valmistusvaiheessa. Ja siitä seuraa se, että mitä pidempään niitä käytetään, niin sen ympäristöystävällisempää se on. Ja valitettavasti, koska me ei olla ehkä niin kuin ostajina hirveän kiinnostuneita oltu siitä, niin ei silloin valmistajatkaan ole kauheasti panostanut siihen, että ei sulla ole kovinkaan monessa nykyaikaisessa huippupuhelimessa, jotka maksaa 1,5 tonnia, ne on kalliita kuin mikä, niin ei niissä pysty esimerkiksi akkua vaihtamaan niin kuin järkevällä panostuksella. Että se on niin kuin, sitten kun se on se muutaman vuoden ollut ja se rupeaa hydää se akku, niin sitten meidän luonteva reaktio on se, että laitetaan se kiertoon, otetaan uusi. Ja mä oon välillä vähän skautannut näitä ja kun mä oon tämmöinen pitkätukka hippi, niin kuin kuvasta näkyy, ja niin mulla on yksi tämmöinen. Mä sanon tähän väliin sen verran, että toimitushuomi, silloin kun me ollaan tutustuttu, niin sulla on ollut pitkä tukka. Joo, siitä on yli 20 vuotta, reilusti yli 20 vuotta. On. Mä olin silloin nuori ja tyhmä ja nyt mä en ole enää niin nuori. Mä näytän sulle. Mä oon skautannut tämmöisen. Mä käytän itse tätä nykyään. Tämä on tämmöinen Fairphone-niminen puhelin.
Tämä on Android-puhelin, ihan tavallinen kännykkä, mutta tässä on semmoinen jekku, että tämä on rakennettu tästä, tätä mainostettiin, tämä oli aikaisemmin niin kuin eettinen puhelin, eli tämän yksi liikkeelle lähdön niin kuin taustatekijä oli se, että nämä materiaalit, mitä me käytetään puhelimiin, erityisesti akut, mutta myöskin muut niin kuin harvinaiset metallit ja tämmöiset, niin niitä vähän kyseenalaisista paikoista hankitaan, eli siellä on niin kuin huonosti kohdellaan työvoimaa ja olosuhteet on heikkoja ja kaivokset on kökköjä ja lapsityövoimaa ja mitä kaikkea, niin tämä Fairphone lähti haastamaan sitä sillä tavalla, että ne lähti tavallaan niin kuin kokeilemaan, että pystyykö rakentamaan puhelimen sillä tavalla, että tiedetään, mistä kaikki materiaalit tulee ja että ei pelkästään tiedetä, vaan että ne myös tulee niin kuin hyväksyttävistä lähteistä. Ja ne pääsi siinä tosi pitkälle. Tässä on niin kuin todella korkea prosentti materiaaleista on niin sanotusti hyvin keinoin hankittuja. Mutta sitten toinen tässä on just se, että toinen mitä tässä niinku kamppaillaan vastaan on se, että kun sä ostat laitteen, niin sä et oikein voi itse tehdä sille mitään, jos siinä joku hajoaa, jos se akku hyytyy tai muu. Niin tämä on semmoinen puhelin, mikä on täysin niin kuin purettavissa kotikonstein, eli siinä on takakansi on niin kuin kliks-klaks sormin irrotettava, sen alla on irrotettava akku, ja sitten kaikki osat on moduuleita. Kamera on yksi moduuli parilla ruuvilla kiinni, näyttö on moduuli parilla ruuvilla kiinni. Okay. Eli jos sä pudotat sen ja hajotat näytön, niin sä voit täältä tilata siihen uuden näytön ja vaihtaa sen itse 3 minuutissa. Oho. Minkä niin seurauksena olisi just se, että sen elinkaarta voidaan tälleen pidentää niin kuin huomattavasti. Joo. Katsotaan, jos jotain näkyy jossain. Toihan on siis järkevää tommonen, että niitä pystyy vaihtamaan. Eikö nyt ollut tulossa joku EU-regulaatio tai jotain vastaavaa, että niitä akkuja pitää pystyä jatkossa vaihtamaan? Mehän nyt ollaan sitä ikäluokkaa, että me totuttiin siihen, että nokialaisessa on akku, joka aina pärähtää irti, jos se putoo lattialle, niin se on jännää, että se jossain vaiheessa sitten tähän kuitenkin niin kuin meni. Niin, se on todennäköisesti niin kuin valmistustekniikkahan sitä ohjaa paljon, että se on varmasti niin kuin helpompi valmistaa semmoinen laite, joka missä tässä oli, mä selailen tässä samalla. Ei se helpompi valmistaa niin kuin, tavallaan liimaamalla ja tolleen, että se valmistuslinjan robotiikka niin todennäköisesti on vaan niin kuin helpompaa. Joo. Ja sitten tämä on pikkusen bulkki, eli tämä on vähän ehkä niin kuin, mä sanoisin, että tämä on ehkä millin paksumpi kuin tavallinen tai 2 milliä paksumpi, että sen huomaa, että se on pikkusen jouduttu tekemään kompromisseja, mutta tämä, mikä mulla on tästä vierestä laite, niin ei se nyt oikeasti mun edellisestä puhelimesta eroa juurikaan, että täysin käytettävä normaali Android-puhelin. Joo. Toi on kyllä mä niinku, ja toinen, missä on niinku huomattu, kun puhuit tuosta sustainabilitystä, niin on se, että nyt on tullut, kun markkinoilla myydään käytettyjä tietokoneita tosi paljon, myös yrityksille. Ja se on kyllä ihan totta, että se, että sä pidennät sitä niinku käyttöikää, niin se on niinku järkevää. Ja näissä kännyköissä se on jännä, kun jossain vaiheessa oli just se, että kaikki vaihtaa aina niinku vuoden välein. Ja mun mielestä esimerkiksi Applella oli, mä en tiedä, Suomessa sitä ei tainnut nyt olla, mutta oli tämmöinen vaihto-ohjelma, että vuoden välein sait vaihtaa, että maksoit jotain kuukausihintaa, jos sait aina niinku uuden puhelimen, niin se on mun mielestä aika karua. Niin. Se on, meidän on niin helppo mennä siihen vipuun, että on kiva tietenkin saada niitä uusia asioita, mutta ei se ole niin taas ympäristön kannalta kyllä ollenkaan hyvä. No ei. No mutta eihän toi akkukaan maksa juuri mitään. Ei. Että tässä on just tämä, niin kuin, jos oikeasti niin kuin haluaa käyttää vähän niin kuin olla valmis tekemään kompromissia tämmöisten asioiden suhteen, että se ei ole nyt se huippumalli, eikä se ole niin kuin ehkä slikseimmän näköinen, niin tämä on yksi vaihtoehto. Joo. Ja nämä on tosiaan tosi helppo, että akun vaihtaa niin kuin ilman työkaluja. Joo. Siinä ei ole mitään. Top unit, niin siinä on nuo sensorit ja kamera 40, vaihda itse. Joo. Ja voisin kuvitella, että jollekin organisaatiollekin tällä on jo merkitystä, että
jossain vaiheessa, että kuinka paljon, jos on iso firma, niin kuinka paljon siellä oikeasti heitetään sit pois semmoisia, jos joku vaan kamera esimerkiksi hajoaa, niin sen sijaan, että heitettäisiin pois, niin ne pystyisikin korjaamaan. No se on ihan totta, ja tässä meidän hommassa niin läppärin näyttöjä menee ihan älytön määrä. Ja kyllä. Esimerkiksi jotain Applen näyttöä, niin sekin on 2 000 euroa. Se on just näin, ja se on niinku semmoinen raha, että siinä, se on ihan loogistakin, että siinä kohtaa mietitään, että onko tätä järkeä nyt vaihtaa vai hankitaanko vaan uusi. Joo, just näin. Mielenkiintoinen toi on joo. Mä tuun etsiä noita vähän lisää. Mä tiedän, että on olemassa muutamia läppäreitä, missä on vähän samanlainen ideologia, mutta en ole ihan tarkkaan ehtinyt vielä perehtyä niihin, ja niiden saatavuus on vähän heikompi. Fairphonea saa itse asiassa Elisalta Suomessa, että se ei ole edes vaikea, se ei vaadi mitään sen kummempaa, että sinne vaan ja ostaa. Ehdottomasti. Itsehän olen Apple-käyttäjä, että tämä on vaikea tämä Android-puoli, mutta joo, ymmärrän kyllä. Eikä se haittaa, ei kaikkien tarvitse olla se niin kuin hipsteri edelläkävijä tämmöisissä jutuissa, koska tässähän on niin kuin markkinoita ohjaava voima myöskin. Että jos tämmöiset jutut yleistyy, niin jossain vaiheessa ehkä Applekin joutuu sitten tekemään pikkusen myönnytyksiä ja esimerkiksi mahdollistaa osien vaihtamista. Joo, ja sehän on se niin kuin hyvä asia sitten. Sehän se olisi, ja mulla itselläkin niin en uusinta mallia, en kyllä hanki. Että aina niin menee vähintään 3 vuotta taidan käyttää melkein puhelinta. Joo, mutta on sekin silleen, kun ajattelee, niin kun, no elektroniikka on ehkä eri juttu, mutta ajattelee jotain menneitä aikoja, niin mikä tahansa niin kuin esine ja asia, niin puhuttiin ihan erilaisista ajoista, mitä niitä käytettiin. Kyllä. Et jos me nyt ajatellaan, että 3 vuotta on pitkä aika, niin onhan se vähän jotenkin hassua. Kyllä se niin kuin jätevuori kertoo karua kuvaa sitten. Näin se on. Mutta tähän jätevuoreen on nyt hyvä lopettaa tältä viikolta. On. Jatketaan tätäkin aihetta joskus. Jatketaan ihmeessä. Olisi kiva kuulla niistä läppäreistä, että mitä ne on, että jos sellaisia oikeasti on, niin ehdottomasti tsekataan. Tutkitaan. Ei mitään, niin palataan. Moro. Morjes.